periaatteessa. Sit vituttaa kun on vetänyt tän loppuun. Ei mut tuolla on elite vielä. Eiks tää just se Tuolla mistä näkyy moni ei ihmisiä. selvinnyt? Joo, tää on just se. Nää ne ei oo vaan mennyt. Vedetään se kaikki loppuun ennen kuin luutataan. Täällä. Täällä ne on. Toi lähti. Vittu! Päälle. Make! No yksi kuoli. Ame hakee Alempaa toi Mike. Mä käytän speedipotia. Paniikis. Vedellään ne. Näitä makee vaan vitusti paskaksi. 2000 slovi. Tää lähtee kaikki vaan vittuun tätä. Eikä nyt luuta, kuka siellä luuttaa? Tulkaa nyt tappelee. Tässä ois... Mä saan slovin tuohon. Ois loves. Tulkaa vaan perään. Nyt on mulla ollut PvP. Ame. Juoska, älkää luutatko, tulkaa. Mä taas tunnin tähän. Mä slovasin tän Victorin. Mä vien Jasen täällä ihan perseessä, mä saan näitä jotain kiinni. Tulee uusi slovi. Sä oot sit yksin siellä. Joo, ihan vittu se sama, mulla on kuolemattomuus selfie. Jos mä saan tähän makeen Tulkaa. lähtee. Perään. Tier 3 Tästä on vitusti fame. Älkää nyt vittuja. Mä saan yhden jätkäs tuni. Mä juoksen vaan eteenpäin, niin se ei pääse mua pakoon, kun mä saan uuden tunin siihen. Mä lähden takas tonne päin. Ei minä Menee oo hakee saanut kiinni luutit tuolta. vittu. Eikö siis mä lähden Rexin luo vaan? Se ei jää yksin. Täällä takana on apua. Siis joo, täällä on vielä. Siellä on jengiä. Eki. Se käytti vittu tässä kohtaa ton vitun klään. Mä tuun Eki. Takana on vielä. Siis se on tässä. Tulee vastaan. Tulkaa vastaan. Täällä missä mä oon. Flokos tulee. Sieltä missä me juostiin. Mä saan uuden tunnin tähän vitun Oblibossiin, se tulee kuoleen meille. Täällä on Vedetään. space. Tapetaan toi ja sit lähdetään taaksepäin. Ota tässä kyllä. Onks sul slovi tai mitään? Mä saan slovin nyt. Mä taas tunnin. Mä tuun täältä vastaan. Nice. Onks se tulos mun Joo, syliin? no se on tulos tässä. Se käytti Flint, tän mikä onkaan vittu runi. Se on tulos tässä. Mennään taaksepäin. Mulla ei mitään slovi. Se on täällä alhaalla.